Suomalaiset! Mä en kestä teitä enää. Mä olisin nyt voinut mennä pyöräilemään, mutta ei. Mun huulet kun rohtuu vaan teidän takia, kun mä joudun puhumaan teistä. Tiedättekö mitä? Mä kerron teille yhden tarinan. Mä pistin välitkin poikki se mun joka vaan tän tarinan takia. Arvo mikä se on? Mä olin kerran bussissa, mä otin mennä kouluun ja näin. Sitten mä katsoin sen laukkuun, siellä oli purkkapussi. Mä olin silleen, heitä mun yksi purkka, girl. Sitten se oli silleen, girl, en mä voi heittää sun purkkaa. Mä olin, älä please matki mua. Ja heitä se purkkaa, niin mä syön sut. Sitten se oli silleen, en mä oikeesti voi heittää purkkaa, koska tää on pakko säästyä mun viikoksi, mulla ei rahaa ostaa. Mä olin, mulla on sossuraa, että mä voin nostaa sulle yksi purkkapussi. Mut se kieltäytys. Mulla on nyt purkka. Suomalainen kaveri, katso tätä purkkapussia. Katso, mä syön tätä sun naamaa edes. Tää maistuu ihan sulta unohda purkkaa. Mieluummin mä saan paskaa kuin tätä purkkaa. Please, lähde kävelee suomalainen purkkapussi, mä en jaksa sua. Suomalaiset. Anteeksi kun mä teen näin, mutta mä haluan naksautaa mun käsiin, koska mä oon väsynyt kun koko ajan mä puhun teistä you know. Mutta tiedätkö mitä? Teillä on yksi ongelma. Te ootte kylmiä meitä ulkomaalaisia kohta. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta mä oon tehnyt tutkimustyötä. Mä tein tutkimuksen siitä, että Suomi on kylmä. Sitten teistäkin tuli kylmiä. Okei, mä en uskalta nyt tän tutkimuksen jälkeen menee sulos talvella, koska mä pelkäsin, että musta tulee samanlainen kuin te. Please, kävelevät suomalaiset, eskimot, kylmät ihmiset, ne kauan avereista, niin mä syön teidät. Suomalaiset, mä lupaan, mä oon kateellinen täällä. Arvo miksi? Teidän vanhemmat herättää teitä kuin ihmiset. Mut mun vanhemmat ne tuo kumman kanullista vettä mun päälle. Ne luulee, että mä herään sen jälkeen kouluun. Kato kun heräsin, mä paloin sen jälkeen. Mä menin kylmään suihkuun, mä myöhästyin 2 tuntia, tiedätkö koulussa. Mut teidän vanhemmat. Rakas herää, että sä ehdit bussiin. Sulla on enää 35 minuuttia aikaa, 35 minuuttia aikaa. Mä räjäytän se bussiin ensi kerran, jos sun vanhemmat sanoo sul tolle. Please, kävelevät maitotölkit, menkää mun avaajasta. Suomalaiset. Mä lupaan, mä en taju teitä. Välin mä vihaan teitä ja välin mä taas rakastan teitä. Arvaa miksi? Koska jotkut teistä suomalaiset on ihania ja tälleen, mutta jotkut ne sensuroitu. Mä en voi sanoa mitään tuommoista asiaa. Mutta tiedätkö te mitä? Teillä on yksi ongelma. Te menette ulkomailla ottaa aurinko, vaikka te haukutte tummahiosia. Mä toivon ensi kerralla, että te palatte siellä ulkomailla. Te ootte pinkkei, te muutitte punaisiksi. Please, lähtekää kävelevät punaiset veikot. Mä en jaksa teitä näin. Pakolaiset. Mä tykkään teistä, te ootte ihania, te ootte eksoottisia, te ootte kauniita ja kaikkea tälleen. Te ripset on pidemmät kuin mun käsikarvat. Mutta tiedättekö te mitä? Teillä on yksi ongelma. Sauna. Jättäkää sauna suomalaisille. Ne syö siellä, ne vetää makkarat siellä ja kaljat. Mut kerran mä menin mun serkun luo, mä halusin saunaa. Se oli, että yritä mennä saunaan, sä et pääse sinne. Mä olin, miksi mä en pääse? Mulla oli kylmää tälleen, kun oli talli. Mä menin siihen saunaan, siellä oli täynnä tavaroita. Please, mä räjäytän ensi kerran teidän saunaan, jos mä näen, että siellä on tavaroita. Ottakaa chillissi pakolaiset, jättäkää sauna suomalaisille. Mä en kestä teitä muutenkaan. Ja sitten pakolaismuijat on silleen, että mä aion iskeä suomalaisen jätkän, mä en aio ottaa ulkomaalaisen jätkän. Please, sulta on varattu jo serkulle, silloin kun sä synnyt, ne valitsi sulle yhden jätkän. Pakolainen muija, ota chillisti ja ensi kerran, jos sä sanot, että mä haluan jonkun jätkän, mä poltan sun maksimekon. Pakolaiset, mä en jaksa teitä. Anteeksi, mä menisin tukeutumaan heti, kun mä sanon pakolaiset. Mutta okei, pakolaiset, mä en jaksa teitä. Arvo miksi? Mun menee hermot teidän kanssa sanovalla. Joka ikisessä lauseessa on sanovalla. Jättäkää ollaan rauhaa. Sitten kun samanlainenkin muija sanoo teille, mulla on kylmä rakas, mulla on kylmä rakas. Se pakolainen on sille sanovalla, että sulla on kylmä. No silloin kylmä, mitä se mitä ei enää vannoa? Silloin on kylmä. On kylmä sä. Antakaa se takki sille, että sekään ei sano vallaa. Mä en jaksa. Oikeesti. Ja sit tää teidän leffajuttu. Okei, te ette pelkää kauhuleffoja ja näin, mutta mä tiedän mitä te pelkäätte. Koiri. Pikkusikoiri. Te näette suomalaisia ulkona ulkoiluttavan niitä koiraa. Te kierrätte joku talon ympäri, ette te mene sitä koiraa vasta. Please. Älkää edes vaivautuko ostamaan koiraa. Älkää edes silittäkö. Pakolaiset, ottakaa chillisti. Mä en jaksa teitä enää. Suomalaiset. Te ootte ihani, te noudatatte sääntöjä ja lakia. Pakolaiset, te ette taas noudata sääntöjä tai lakia. Tässä on yksi vinkki te, noudattakaa. Cut, tauko. Tauko pidetty, mä vedin maitoa niinku suomalaiset. Tiedättekö mitä? Pakolaismuija, teillä on yksi ongelma, te ootte kaupungilla. Te ootte silleen, että mun on niksat, mun on pakko päästä röökille. No mene rööki, ihan mua kiinnostaa, että sulla on niksat. Mene rööki, me ois liikkekulmaan, missä kaikki tytöt on siellä. Please, ota chillisti pakolainen. Sitten se toinen pakolainen on sille tälleen. Joo, mennään rökille, koska mullakin on kauhean niksat, mut mennään jonnekin nurkkaan piiloon, että mun vanhempien kaverit ei näe mua. Koira vaikka ne näkis sua, niin niitä ei kiinnosta, että sä paljon. Ne tietää millainen ihminen sä oot. Esim. Tää on juttu, mun on pakko ottaa edellisessä videossa tää juttu tyttöjenilta. Teidän tyttöjenilta on käyty aina hoilaksi. Älkää edes pilatko mun tyttöjenilta. Mä yritin pitää tyttöjenilta, mutta te pilasitte sen, kun te sanoitte, että te pidätte semmosen. Please, pakolaiset, ottakaa chillisti ja suomalaiset, lähtekää kävelemään maitopurkit. Ja pakolaiset karvaset rotat. Menkää mun naama edestä, niin mä syön teidätkin.